laitan sut tonne meren syvyyteen. Eli jos haluat, että mä keskeytän demon, niin sano vaan, niin mä sitten paikkasin sen. Jos on kuulokkeet, säädän vielä ne silleen hyvin omille korville siitä. Yeah. Looks like our Russian mates are up for a bit of an after party. Stop! Shit! Gonna make bolognese out of that twat.
kato sitä put away notes. Jalkapallo. Kyllä. Aha.
Yffes. En katso taakse. No nyt on kyllä. Hyvin saakeli. Hämmentävän yksinkertainen peli loppupeleissä. Terve. Hakkaako pulssi? Ei tuo ollut niin paha kuin mä pelkäsin. Ei se oikeastaan tullut silleen mitään. Ei tullut silleen mitään pelottavia kohtia. Okay. Tuntui vaan häijulta ne, kun se tunneli lähti heiluun näin ja ovi lähti kauemmas.